Laude. Hyvän näköinen. Mistäköhän nämä on nyt nämä kaikki raaka-aineet kotoisin? Olemme nyt täällä Herttoniemen ruokaosuuskunnan pellolla, jossa ravintolakoulu Perhon tarjoilijaopiskelijat Henna ja Niko sekä ravintola Perhon vuoromestari Riikka yhdessä keräävät raaka-aineita tämän päivän lounaalle. Pellolla on myös mukana Herttoniemen ruokaosuuskunnan maanviljelijä Heidi Hovi. Heidi opastaa Hennaa, Nikoa ja Riikkaa siihen, että mitä kauniin raaka-aineita pellolta tänään kannattaisi kerätä. Täältä välistä löytyy tätä apilaa, eli tätä luonnollista typen kerääjää. Eli se ilmastopalveluita hyödyntäen kerää. Siellä on bakteeri juurissa, joka kerää sitten ilmasta typpeä maahan. Ja sitä kautta sitten nämä saa luonnollista lannoitusta. Eli apila ei ole rikkakasvi. Apila ei se ole on niinku hyötykasvi, vaan se on hyötykasvi, joo. Rupeisiko meillä pikkuhiljaa? Joo, sä voit ihan sieltä niin periaatteessa tyvespusa saat. Pelottaako nyt on väärä? Leikkaat vaan kun tässä paperia. Ei, no sitten jos ei semmoinen, että mitä haluaisi jättää. Ja täällä pitää jättää tää niinku tämmönen niinku oikeastaan 2 kerrosta ruusuketta siihen ylös, koska siitä se jatkaa kasvuaan. Eli täältä voisi niinku ottaa tosta alaspäin. Joo. Ja voi vähän itse valita lehtiä, millaisia lehtiä. Ja kun tää taas kelta, tää taas kellertävä. Sitä ei kannata. Uuden-Seelannin pinaattia tai lamopinaattia, eli ei sitä ihan pinaattia. Ja otan aina ton päädyn tosta, jolloin täältä lähtee nämä uudet. Joo. Tosta lähti taas niinku uusi kasvuun. Mm. Tässä on meidän komposti. Eli meidän ideologia on se, että jäte on ihmisen suunnitteluvirhe. Eli luonnossa ei tule jätettä ja kaikki mikä pellosta otetaan pois, niin palautetaan jotain kautta maahan. Täällä menee näistä letkuja, onko siellä joku pakko? Joo, se menee samaan. Miten vielä tätä pellolta käy hakemassa? Kaikki tällaista. Eli tässä tosiaan nämä huiput on Purovedeltä, sitten kaikki kasvikset on Herttoniemen ruokaosuuskunnan pellolta ja sitten näihin porkkanoihin käytetty hunaja on meillä täällä Perhossa itse tuotettua. Ja
Hyvää ruokahalua. Kiitoksia. Eli tehdään parinkaa sillä, että toinen menee niinku täällä toisessa tai täällä penkin välissä. Tässä on yksi penkki. Yhdessä penkissä on 2 riviä ja sitten aina penkin välissä on riviväli. Niin ottakaa parinkaa 1 penkki aina ja menkää niissä riviväleissä. Ja me joudutaan nyt tehdä sillä, että joka toinen pari lähtee ylhäältä, koska muuten te ette mahu mene samaan aikaan.